Hyvää päivää, Morulus. Niin. Se on se maanantaipäivä ja nyt tulin kertomaan, että nyt lähtee lopulta nuo lauat, lankut, vaneerit. Kaikki lähtee lopulta tänään. En päässyt rakentamaan kaaren koppia, mitä mä suunnittelin. Mutta katsellaan sitä joskus, jos innostun rakentamaan. Tätälleen. Tällainen pallo. Itse katsotaanko olemaan jo ja ajan päässä sitten, kun mä ruohon tuosta laukkeluota joku päivä. Ja tänään tuli vettä ihan mukavasti ja ihan aamupäivä. Ja mutta meipä toivotan kaikille oikein mukavaa uutta viikkoa. Ja ollaan imbeisiksi, morjens.